kun innostuu jostain tekniikasta, niin spämmää sitä koko ajan. Sitten Antsalle puheenvuoro. Ja me hädemme täällä suinkaan iäisesti tulee makaamaan, vaan olemme valmiit illan toiseen otteluun, joka on häkki-nyrkkeilyä Gates Boxing Bout 3 kertaa 3 minuuttia. Ja hyvä yleisö, siniseen kulmaukseen to the blue corner, Sigrid Kapanen from Estonia. Ja punaiseen kulmaukseen Vilma Viitanen. Call me on my cell phone. Sinisessä kulmassa in the blue corner. 23 vuotta, 173 senttiä, 62,9 kiloa. Tainyrkkeilyn iso nimi, lyö lujaa, Sigrid Terminator Kapanen. Ja punaisessa kulmassa 24 vuotta, 165 senttiä, 61,7 kiloa.
Taustalla vahva amatööriura paluu kehiin. Ja millaista herkkua lienee tarjolla Vilma Viitanen. Siitä se lähtee ja ihan selkeästi. Taktiikka on molemmilla eri. Kapanen haluaa sisälle, Vilma Viitanen haluaa tuollaisen ehkä vähän ulkopuolisen, jopa jap-taistelun siinä määrin, että hän pystyy pitämään. Ja nyt muistetaan, Vilmalla on se 132 ottelun kokemus. On aikanaan... Se on iso ero. Se on iso. Todella iso ero. Varsinkin, että jos on tullut Muay Thai-taustasta tänne nyrkkeilyyn. I2 ihan eri laji. Kyllä, ja sitten kun muistetaan vielä, että Viitanen oli oma ikäluokkansa EM-pronssimitalisti 2000. Ja sit huomaa heti, kuka haluaa ottaa haltuun. Kyllä. Ja kuka lyö kovempaa. Kyllä. Kapanen lähtee heti haastamaan ja siinä koko ajan hän kyttää etukädellä, sen jälkeen takakädellä tulee ja jos tuo takakäsi pääsee sieltä iskemään kunnolla, niin se on se kohta, milloin Viitasella voi tulla kyllä todella kiire. Ja kuten näkyy, niin Viitanen yrittää koko ajan hallita hyvä takakäden lyönti. Nyt oli hyvä. Upeesti. Kaksi crossia hakee ihan selvästi, pari jabia ja sen jälkeen takakädellä isku. Ja tää on nyt selvä 1-2 koko ajan. Hyvin rauhallinen on. Ihan sama. Mutta nyt miten pystyy Kapanen lukemaan, koska Viitanen tekee tavallaan koko ajan ihan samaa playbookia tässä. Ja tuossa on kato pieni battle noitte etujaloitten, kyllä. Koska nyt on vasuri oikein, niin kyllä. Pitää voittaa. Nyt Kapanen ei kyllä huomaa, se vaan haluaa nyt ryntää. Kyllä. Mikä on tosi väärin tätä vastaan. Nyt käy pahasti, jos se jää. Noniin, kyllä. Nyt huomaa taas. Noin. Mutta tässä huomaa, että sitä ei edes katota. Että nyt oikeasti niin lyödään. Ja nyt huomaa, kuka ottaa kesken haltuun, eli Vilma. Ja alkaa olla aika rento nyt taas. Kyllä, nyt alkaa olla erittäin rento. Ollaan kuunnellut. Hieno kroppalyönti sieltä. Erittäin hieno kroppalyönti. Upea. Ja hyvin liikkuu, aina. Kyllä. Upeesti. Takakäsi osuu. Nyt tämä menee Vilman playbookin mukaan, kun se... Nyt tulee se Kapasen isku. Jos tuo suojaus pettää vähänkään, niin Kapasen isku tulee aivan järjettömällä voimalla. Nyt pitää lyödä ja lähteä. Muhammed Ali tyyliin. Kyllä. Hit and don't get hit. Kyllä, ja nyt täytyy tietysti muistaa, että siellä on tällä hetkellä Leidellä 8-unssiset hanskat vielä kädessä. Eli... Ja Vilmalla on itse asiassa silmä auki, joo. Kapanen on saanut ensimmäisen iskun jo perille. Siinä huomaa se fysiikka. Kyllä, Vilma mittailee. Ja joka kerta kun Vilma lähtee lähemmäs, niin sieltä lähtee pienen japin kautta. Kapanen hakee takakättä. Jälleen kerran mittailee. Vilma alkaa ja sitten tulee se takakäsi ja nyt alkaa Vilma tappelee. Nyt Vilma pelaa Kapasen peliä. Kyllä, mutta Vilmalla on silmäkulma auki ja tällä hetkellä tämä on se mitä Kapanen haluaa. Kapanen haluaa päästä tuohon lähelle. Ai, tulee. Hakee kovia uppareita. Ja nyt se 132 matsia, mikä Vilmalla on, niin nyt se täytyy laittaa todella testiin. Jalat pitää olla liikkeellä. Jalat pitää olla liikkeellä. Nyt tarvitaan lisää liikettä, mutta kyllä 23-vuotias virolainen, niin hän on kuitenkin Muay Thai maailmanmestari, kaksinkertainen sellainen, joten hän on tottunut isoissa, kirkkaissa valoissa ottelemaan. Ja kovia pommeja yrittää. Nyt tulee kovaa takakättä. Kyllä, ja Vilma koko ajan mittailee. Osuu takakäden suoraan leukaan. Kyllä, nyt on Kapanen ja taas ensin osuu jabi ja sen jälkeen osuu vielä takakäden suoraan. Hieno pullback sieltä. On upea nyrkkeilyä. Ja nyt se alkaa vaihtua taas. Nyt Kapanen on, sillä on hyvä olo tuolla. Kapanen nautti, hän on kotikentällä. Hienosti sieltä Vilma osuu vasen takasuoraan. Kyllä, mutta sanoisin näin, että ensimmäinen erä, niin se menee silti Kapaselle. Siis oli yllättävä. No, toki nyt täytyy muistaa, että Vilma on nyrkkeilijätaustainen, niin se on pikkasen eri painoa siinä 4 kuin tässä häkissä. Ja kun tää on vielä pienempi häkki, se ei pääse niin hyvin karkuun. Ja tässä tulevia otteluita mennään niihin myöhemmin. Mutta se, että onko Vilmalle tullut jopa vähän kuitenkin tässä yllätyksenä on se, että kuinka helposti ja kuinka nopeasti Kapanen pääsee hänen lähelle, koska Kapanen jotenkin tuntuu, hän on tällä hetkellä täysin omalla mukavuusalueella. Hän nauttii tilanteesta. Ensimmäinen minuutti Vilma teki upea duuni, löi, liikkuu koko ajan, mutta sitten minuutin päässä se unohtui. Ja ne jalat jäi siihen. Ja se on just mitä Kapanen haluaa. Kyllä. Se on pahin, mitä sä voit tehdä, jos joku on kova lyöjä. Ja varsinkin, jos tulee niinku Muay Thai puolelta. Niistä tiedetään se, että ne haluaa lyödä täysin ja pää irti. Kyllä. Nyt jalat liikkeelle vaan, mutta mä uskon Askar antaa varmasti hyvin vinkkiä. Ja nyt ja jos oli Kapasen osalta ehkä kysymysmerkkinen se, että kun hän tulee kuitenkin cageboxingiin, että ei pysty vetämään kyynärpäällä eikä polvilla ja clinchiin, niin
siinä otetaan aika paljon siitä pelikirjasta pois, mutta Aika hei, paljon. on fantastista nyrkkeilyä virolaisista. Aivan fantastista nyrkkeilyä virolaisista. Nyt on niin kokenut. Ja sieltä lähtee heti Vilma aggressiivisesti. Kyllä. Lähtee haastaa sitä sen omassa alueessa. Kyllä, ja Vilma alkaa lämpenee. Täytyy muistaa, että siitä Ai, edeltävästä hieno ottelusta on yli takakäsi. 2 vuotta. Ai. On hyvä. Upeeta. On hyvä. Ja nyt täytyy melkein nousta tällä seisomaan. Nimittäin nyt on erittäin tiivis taistelu. Ja nyt mittaillaan. Jape ja molemmat etukädellä. Nyt Kapanen vähän katsoo, että löytyykö sieltä suojauksesta mitään. Siellä. Vilma hyökkää. Ja Vilma koko ajan etsii. Mittailee Kapanen. Jalat tällä hetkellä molemmilla aika staattiset. Nyt on kyllä melkoista. Tämä oli sitä, mitä varmaan Vilma lähti hakemaan. Tätä pientä japipyörittelyä. Koko ajan pyörittelee, mittailee. Katsopa Sigridin silmiä. Onko vähän sellainen ihan pieni, ettei ihan se kaikista paras terävyys ole enää siellä läsnä. Jos ei nyt vielä ihan... Sanotaanko näin, että tempo hiljeni vähän? Joo, tempo hiljeni. Vähän niin kuin väsähti jopa. Että Sigrid paino niin ja kovaa. sieltä osui heti hieno takakäsi ja uuden takakäden. Kyllä, ja nyt Ja Vilma silti tulee eteenpäin. Tuossa huomaa se kokemuksen. Kyllä, ja nyt alkaa Sigridillä olemaan kyllä haasteita. Ja täytyy muistaa, että 3 kertaa 3 minuuttia ja 8 unssisilla hanskoilla, niin tuo on aika brutaalia tällä hetkellä, missä nämä 2 ottelijaa on. Ja nyt kun katsotaan tuota footworkia, niin ei tapahdu mitään. Nyt No. hienosti taas meni Sigrid. Kyllä. Hienosti. Sigridillä on tällä hetkellä todella staattinen tuo footwork, mikä hänellä. Ja nyt alkaa Vilma hyökkäämään. Ja huomaa semmoisen pienen alameen Joo, kyllä. Kunto alkaa pettää. Joo, ihan selvästi. Ei ole ihan... Mutta se on just tää voima. Oli aikamoisia voimalyöntejä ekassa. Oli, se yritti niinku... Se on aina vaarallinen. Joo, no ja siis yritti tiputtaa ja nyt tietysti Vilmakin vähän niinku kokeilee, että uskaltaako tuonne mennä. Ja hyvin Vilma nyt napsii noita. Joo. Kevyt lyöntejä sit aina sekoittaa vähän kovempi. Noin, hieno koukku. Joo. Upeesti. Vasemman käden suoraan tulee ja sen jälkeen vielä oikean käden koukku perään. Jabilla päälle. Taas. Ja hienosti osuu koukku takakäsi. Kyllä tässä nyt Vilmalla on tämä samanlaisia kombinaatioita, jotka on toiminut. Upeeta. Ja Tekee nyt, samaa koko ajan. Kyllä. Simppeli toimii. No simppeli toimii ja Aina. tuntuu, että Sigrid ei pysty ottamaan sitä tällä hetkellä pois. Terminaattori on saanut Vilman verille, mutta nyt alkaa Terminaattori vähän hyytymään ja nyt on... Hienosti liikkuu taas. Nyt Just tota tarvitaan kyllä, koko ajan. nyt ollaan tämän ottelun sarana hetkessä. Pystyykö vielä Sigrid tekemään pienimuotoisen? Ai, hienosti osui siellä check hookilla upeasti. Oli upea lyönti ja edelleen Kapanen mittailee. Viitanen mittailee ja nyt oli vähän väsynyt jo tuo äskeisen takakäden suora ja Sen mä voin sanoa, että Viitanen ei kyllä perännyt helposti. ei missään aivan nimessä. fantastista. Molemmat yrittää ja yleisö on tällä hetkellä aivan pähkinöinä Tallinnassa ja tässä molemmat odottaa, että koska se gongi soi ja päästään toisen erän päätökseen ja siinä se on. Ja ensimmäinen erä Kapanen kerta kerrasta, toinen erä paljon tasaisempi, Viitanen herrat. Mä sanoisin, Joo. että joo. Mut hei, esimerkiksi Viitasella, niin se edeltävä ottelu, niin siitä on kuitenkin yli 2 vuotta. Ja paluu ja sitten vielä aika niin tuntemattomaan ympäristöön. Toki hänelle tutumpi laji kuin mitä Kapaselle, mutta kuitenkin on häkki niin häkki. On iso ero. No. Kehä kumminkin aina tottunut olemaan kehässä ja sitten on pieni häkki vielä, mikä on Niin. todella niin merkittävä. Mäkin tykkään otella pystyssä, jos on pieni häkki, iso häkki, se on tosi iso Niin. ero. Ja tässä on myöskin tätä pientä hakkia käytetään nimenomaan sen takia, että se intensiivisyys säilyy. Sä et oikein pääse karkuun ja Vilmakin mittaili tossa ja vähän ikään kuin joutui toteamaan sen, että ei tässä pääse karkuun. Että mun on pakko pelata ja taistella. Mut hyvin vaihtaa taktiikkaa Vilma. Oikeesti upeasti se tekee ja huomaa nyt, Vilma on paljon nopeampi, kevyempi. Nyt se pitää vaan tehdä samaa duunia, jos haluaa. Kyllä. Ja nyt pystyykö Sigrid vielä ottamaan yhden rytmin muutoksen, löytämään vielä... Pieni hali ennen pieni hali, erää. kyllä. Viimeinen erä ja nyt näyttää siltä, että ja nyt... sieltä tulee heti, Kyllä, Sigrid tulee kunnolla. Sigrid tulee kunnolla. Sigrid vetää hyvin happea, hän tiedostaa, Vikat bensat koneesta. Kyllä. Tämä ensimmäinen 1,5 minuuttia tästä ottelun 3. erästä. Se on Kapasen iskun paikka ja Kapanen haluaa sen käyttää. Nyt Vilma vähän perääntyy. Vilma on koko ajan ottaa etäisyyttä. Kyllä, ottaa etäisyyttä ja sieltä tulee se Kapasen Terminaattorin isku. Ja Vilma katselee sinne vähän, että nyt meinas tulla. Oikean käden suoraan Hieno takakäsi ja hienosti meni check hookilla. Oli. Upeet nyrkkeilyä. On. Toi on just sitä askarin nyrkkeilyä vielä. Kyllä, se on juuri sitä. Ja
hakee koko ajan sitä koukkuu, takakättä koukkuu, takakättä. Koko ajan sitä samaa kombinaatio. Ja hieno tommonen etukäden uppari. Kyllä. Nyt Sigrid valuu takaisin vähän siihen samaan positioon, missä hän oli myöskin tuossa toisessa erässä. Hyvin Sigrid osuu nyt. Kyllä, osuu. Hän ilmeisesti kyttäilee sitä, että mitä Viitanen tekee, koska jos Viitanen tekee pienen mänkään virheen ja tuo suojaus laskee väärässä paikassa, niin sieltä tulee välittömästi oikea käsi. On kyllä, ja nyt iskee virolainen vettä myllyyn. Ja nyt tällä hetkellä kulttuurikattila, se porisee näiden kahden upean daamin kohdatessa, ja nyt on upea nyrkkeilyä. Molemmat haluaa tämän kolmannen erän itse, kyllä. Nice. Ja nyt tää menee juuri toisinpäin, eli... Hyvä nähdä vähän vaihtelukin, että menee vähän kroppaa ja ylös. Ja nyt on kyllä aikamoista sitomista. Viitanen yrittää siinä jabilla mittailla, sen jälkeen tuo vasemman käden suora, ja siinä ei ole ihan samanlaista poweria kuin mitä Kapasella, mutta jos se perille tulee, niin se ainakin auttaisi Viitasta saamaan enemmän pisteitä tästä ottelun kolmannesta erästä. Huomaa, että kädetkin alkaa laskea Kapasella aika alas. Ai, upea. On hyvä. Upea kombinaatio siellä. Pieni semmoinen oikein koukku. Ja väistön kautta. Oli hyvä. Siinä Kapanen iskee puolittain ohi ja saman tien etukädellä pääsee Viitanen kontraamaan. Ja nyt huomaa Kapanenkin. Koko ajan osuu. Ja taas tulee. Tällä kertaa tuo takakäden koukku napsahtaa suoraan tuohon leukaan. Joten nyt Viitanen on saanut muutaman hyvän iskun, 35 sekuntia. Ja tietysti ohjeet on sellaiset, että nyt ollaan aika lailla tasaan tämän kolmannen erän osalta. Ja on todella kaikkensa. Kyllä, nyt täytyy antaa kaikkensa. Todella mielenkiintoista nähdä, että miten tuomarit tähän reagoi. Viitanen katsoo jo, että pääseekö täältä pois. Ei pääse vielä, 18 sekuntia. Katsotaanko lähteekö prässään. Viikat 15 sekuntia. Viitanen lähtee prässään. Kapanen iskee. Kapasen tuosta postumista näkee, että vähän on väsymys. Ja hienosti osuu. Kapanen tulee fantastisesti tähän aivan erän loppuun. Ja se voi olla kolmannen erän osalta jopa ratkaiseva tuo viimeinen kombinaatio, minkä Kapanen oli huikeutta. Mulla on hyvä idea, pistää yksi erä lisää. Pistetään yksi erä lisää. Me nautittais. Mutta hei, minkälainen fiilis sulla jäi? Kuitenkin 8-unssiset hanskat, niin oliko niin brutaalia, mitä ajattelit? Tää oli tosi virttävä matsi. Iso kunnioitus molempiin kohtiin. Mutta Vilma kumminkin oikeastaan nyrkkeily, sanotaan veteraani, sillä oli yli 100 matsia. Ja Sigrid kumminkin aika kokematon tässä lajissa. Niin. Upea matsi molemmille. Mun mielestä tää oli oikeasti perfectly matched. Et se kuka matchmakers tän teki hyvää duuni. Emil Ordilille teki hyvää duuni. Kyllä. Sigridillä oli parempi tuntuma tähän otteluun tultaessa. Ja se näkyi heti alkuun. Ja jännitys tiivistyy. Arvoisa väki täällä kattilassa ja kotikatsomoissa. Hajaäänin split decision, punainen kulma, Vilma Viitanen! Osuu enemmän Ja ennen kaikkea se planin muutos siihen alkuun, kun hän huomasi, että Kapanen tulee aivan järjettömällä höökällä päälle, niin hän tajusi, että ei Terminaattoria voiteta muuta kuin Terminaattorin omalla nyrkkeilyllä. Hän lähti hyökkäämään, hän uskalsi mennä sinne lähelle. Ja sit sen jälkeen, kun silmäkulma vielä avautui. Ja kuunnellaan mitä Vilmalla on mielessä. Odotellaan, että pikkusen huokaat, niin sitten mennään eikä meinata. Tämä on aina urheilijalle vaikea kysymys heti näin nopeasti, mutta miltä se vaikutti, minkälainen kamppailu oli? No hemmetti. On kyllä pirun kova likka, vahva, että oma normi painosarja on se 5-7, niin nyt 6-3, niin kyllä ei ole tarkoitus nostaa 6-3 tämän jälkeen. Mutta pirun iloinen, että on takaisin ja iso kiitos Emilille siitä. Niin miltä se tuntuu tehdä paluu tauon jälkeen? Ihan mahtavaa ja tällaisen yleisön edessä tällaisessa tapahtumassa, että en ajatellut, että tässä kohtaa näin kävisi, mutta olen tosi kiitollinen ja ihan huikea yleisö ja kannustus oli koko ajan. Ja sulla on tavoitteita myöskin olympianyrkkeilyssä, eikö niin? Kyllä nyt tavoite on se olympiapaikka vielä saada, mikä viimeksi jäi saamatta, että sitä kohti nyt kyllä täys fokus. Lämpimät onnittelut voitosta ja hyvä yleisö vielä kertaalleen Vilma Viitanen!
No, niin kuin Vilma tuossa sanoi, niin ylemmässä painoluokassa ja vielä järjetön Terminaattori vastassa, niin ei se helppoa ollut. Aika paljon tuli osumaan, mutta kyllä sitten loppuviimein se 132 ottelua, niin se kokemus näkyy ja se oli jotenkin, se oli silmin havaittavissa. Toinen, joka tulee 2 vuoden tauolta, vähän hakee, isompi painoluokka, vähän hakee uudenlainen vastustaja maitaistaustasta. Ja sitten taas toinen, eli Kapanen, joka tulee paremmalla ottelutuntumalla, mutta täysin uuteen lajiin. Niin jotenkin se alku vaikutti just siltä, että Vilma on silleen, että no mitenhän tätä niinku tehtiin. Ja sitten taas Sigrid meni vähän silleen niinku hullukiilto silmissä, että no kokeillaan nyt osua, kun tätä lyöntiä kuitenkin on. Ja osuu yksi. Ja sitten siinä vaiheessa, kun Vilma alkoi ikään kuin käyttämään sitä omaa repertuaria, niitä 132 ottelun aikana opittuja taitoja ja uskas olla aktiivinen, niin yhtäkkiä tuo ottelu käy ihan päinvastoin. Aivan fantastinen tarina ottelun sisällä. Ja normaali kansalle se 6 kiloa kuulostaa pieneltä, mutta kamppailuissa on tosi iso. Se voi olla plus 15, sit kun ei treenaa. Se on juuri näin. Se on. Ja siis ne painonvedot on sitten pahimmillaan, jos joutuu ottamaan, nyt sanotaanko, että jos tulee ylhäältä alaspäin varsinkin, niin sitten jos joutuu ottaa painonvetoja, niin se on aika raju. Se on aika raju. On. Ja seuraavaksi Antsa. Olemme